Tekniikan maailman kustonpyörävertailu käynnisti Suomessa varsin talvisissa olosuhteissa 27. päivä maaliskuuta. Pyörät pakattiin Pasilassa toimituksessa kuorma-auton kyytiin ja tuotiin turvallisesti satamaan Vuosaareen. Travemündeen saavuttiin kiirastorstaina kello 22 ja yllätykseksi huomattiin, että siellä on -1 astetta pakkasta, kevyttä kuivaa lumisadetta, mutta tiet oli onneksi kuivia sillä lailla, että päästiin siirtymään hotellille Lyypekkiin, missä hyvin nukutun yön jälkeen aamulla herättiin suureen hämmästykseen. 5 senttiä oli satanut lunta. Pyöristä mitattiin kaiken kaikkiaan noin 30 eri ominaisuutta, joita sitten vertailtiin toisiinsa. Moottorin osalta muun muassa vääntöä, huipputehoa, kaasun vastaavuutta ja tietysti kytkimen ja vaihelaatikon toimintaa. Jarrut on yksi tärkeimpiä asioita, mitkä vaikuttaa moottoripyörässä turvallisuuteen, ja niitä vertailtiin aika tehokkaastikin sillä lailla erilaisissa jarrutusolosuhteissa. Oli liukasta ja oli sitten ihan sulaa lämmintäkin asfalttia. Pääosin pyörissä on lukkiutumattomat ABS-jarrut, mutta Suzukissa semmosia ei ollut. Suzukiakaan ei voi jarruista moittia, että siinä on tosi tehokkaat ja tunnokkaat jarrut. Pyörä pysähtyy tosi nopeasti, mutta sitten jos on liukkaampaa, niin niillä helposti jarruttaa pyörän alta pois. Samoin Yamahassa, siinäkään ei ABS-jä ollut, mutta että Yamahassa on sitten semmoinen yhdistelmäjarru, eli takajarru ottaa yhtä lailla taka kuin etupyöräänkin, ja sekin pysäyttää pyörän tosi tehokkaasti. Kate on semmoinen asia, että näissä talviolosuhteissa se tuli tosi hyvin esille, eli kun me lähdettiin ajamaan ensimmäistä päivää, niin silloin tuli vettä, räntää ja lunta ja pakkasta oli 2 astetta, mutta se lämpeni sitten iltapäivää kohti tuonne +4 asteeseen ja Känämillä kun ajoin, niin sillä oli tosi mukava ajaa. Se suojasi tosi hyvin sateelta se kate, siinä ei oikeastaan tuulikaan vaikuttanut etupuolelta minkään vertaa, mutta se teki semmoisen pyörteen tuonne niska, että niska meinasi siinä jäätyä. Samoin Känämin kahvalämpärit oli tosi hyvä lisä, koska ne oli ainoat vakiovarusteiset kahvalämpärit, ne piti kädet lämpimänä. Mutta sitten Kännämin vilkkukytkin oli semmoinen aika konstikas käytettävä, että siinä hyvin helposti kävi sillä lailla, että kun sä laitoit vilkun vasemmalle ja yritit nollata sitä, niin sä tökkäsit sen oikealle vilkkumaan ja vielä kerran vasemmalle. Sen kanssa piti olla hyvin, hyvin huolellinen, että sai sen vilkun sammutettua. Kännämi on semmoinen huomiomagneetti, että missä ikinä sillä ajaakaan, niin ihmiset osoittelee sitä sormella, katsotaan mikä tuolla menee. Yamaha, se on ihan loistava pyörä ajaa. Siinä on jarrut, niin kuin tuli jo käytyä läpi, mutta ennen kaikkea sitten kyydissä olo on siinä helppoa. Siinä on hyvä takarauta, mihin nojaa saa hyvin kiinni. Polvikulma on semmoinen väljä, matkustaja viihtyy siinä pitkiäkin aikoja. Suzuki, noin ajettavuudeltaan hirmu helppo käsitellä, kevyt kaupunkiajossa parhaimmillaan tuommoisessa kruisailussa kahvilakulttuurissa, missä joudutaan pyöriä parkkeeraamaan parkkipaikalle ja ilman moottoria sitten käsipelillä siirtelemään ja kääntelemään niitä, niin Suzuki on semmoisessa parhaimmillaan, mutta miksei myöskin semmoisessa rauhallisessa matka-ajossa, mihin nämä laitteet on tarkoitettu. HD, se oli aivan loistava moottoriltansa ja vaihteistoltansa. Vaihteisto toimi kuin unelma tosi liukkaasti ja pyörässä oli vääntöä, huipputeho, hurja määrä, että sillä oli tosi mukava ja semmoinen sporttinen ajaa erilaisilla teillä, kun ajettiin mutkaisia maanteitä, ajettiin moottoriteitä, nopeita nopeuksia. Ihan mahtava matkantekolaite, mutta pitkät kuljettajat vähän valitti sitä, että siinä ei oikein jaloille ole tilaa. Victor on sitten tehty selkeästi matkan tekoon. Kate suojaa hyvin, se on todella vakaa, jousitus toimii rungon kanssa hyvin, eli se menee kuin raiteilla, ajetaanpa sitten mutkaisia maanteitä tai kovanopeuksisia moottoriteitä. Ja Victor on myöskin 2 päällä semmoinen työjuhta, että se ei vaikuta se toinen kyytiläinen siellä takapenkillä millään lailla sen pyörän ominaisuuksiin. Niin, nyt on 1,5 viikkoa kovaa ajoa kustonpyörillä takana ja
Kelit on ollut mitä todennäköisempiä, eli kun lähettiin, niin sato lunta, ja kun palataan satamaan, niin taas sataa lunta. Toki on meillä ollut lämpimiäkin päiviä, että parhaillaan kävi jopa 8+ asteessa, mutta että -2 ja sen +8 välissä on ollut tää 1,5-viikkoinen. Katteita on arvosteltu, jarruja, itse asiassa kaikkea. Eli pyörät on aika hyvin saatu järjestykseen, ja tämän custom-pyörätestin kokonaisuudessa on ollut paljon muuta. Pystyt lukemaan tekniikan maailman 60-vuotisjuhlanumerosta.